Kun joku on mielestään saanut kaiken, mitä elämä yhdelle voi opettaa, niin se jäljelle jättää vain kysymyksen, kuinka sen kunniakkaasti voi lopettaa. Oli isäni harmaa pää ikämies jo, oli toiveensa haaveensa pois halenneet. Kun hän kysyi poikani, minua rakastatko? Jos rakastat, niin tiedät kai mitä teet. Vaikka hyvin sen tiesinkin, niin kysyin mitä. Ikäni kirosin, vaikkei kiroilla saa. Kun piti vanhimman pojan, jos pyydettiin sitä, elämään väsynyt isänsä kuristaa. Ja muista neljäs käsky, viides käsky, ja itse kunnioitus ja rakkaus. Mitä se on se rakkaus? Mitä se on? Kuolin vuodettaan ryhdyttiin koristamaan, ilmapalloin ja serpentiinien nauha vöin. Äiti keittiössä puuhaili parhaitaan, minä huonosti nukuin ja huonosti söin. Tuli toverit pulloinen, otahan pois. Parit rohkaisuryypyt ja sitten teet sen. Minä mietin, että jos se sitä vain ois, kerta istumalta joisin korillisen. Esi-isätkin haudoistaan huusivat niin, tee nyt tahtonsa muka, tee kunnian työ. Minä pakkasin esi-isätkin kassiin, sitten pakenin heti kun laskeutui yö. Ja mietin neljäs käsky, viides käsky, ja itse kunnioitus ja rakkaus. Mitä se on se rakkaus? Mitä se on? Päiväkausia harhailin, en muista missä, kunnes kuulin tuon kaupungin pauhauksen. Se kylpyjä otti valo helvetissä, minä näin sen valon ja arkailuten. Mietin, kun kaupunki on kylmä meiningiltään, moni sielu kai siinä niin paatunut on, ettei tappamistyökään kai tuntuisi miltään, jos sillä sais lihavaksi lompakon. Ohikulkijan neuvoi pubverinen tsaari, on juottola, jossa hulluus heilimöi. Minä etsin ja löysin tuon kurjimman baarin, jonka tiskillä tappajat sydäntä söi. Oli vieraita neljäs käsky, viides käsky, ja itse kunnioitus ja rakkaus. Mitä se on se rakkaus? Mitä se on? Tuli mies, kysyi, sinä kai tilasit murhan, eipä muitakaan vieraita naamoja näy. No minne siis mennään, ei jauheta turhaa, sanoin Kemiin, hän nauroi, no sehän vain käy. Hän varasti auton, en tohtinut estää, kun vaati, että tahtoo pirssin alle. Ja sitten hän kysyi, mistä hän miehestä, minä perillä päästän ilmat pihalle. Niin näytin isäni rippikuvaa, jossa vielä on voimissaan poika nuori. Ja kun katselin tappajaa liikuttuvaa, käsitin, oli kova vain ulkokuori. Hän mietti näin neljäs käsi. Viides käsky ja itse kunnioitus ja rakkaus. Mitä se on se rakkaus? Mitä se on?
Pian hän tunnusti, ettei voisi tehdä sitä, vaikka palkalla tilas lennon Lontooseen. Minä ymmärsin, sanoin, ei sille voi mitään, mutta ainakin minä nyt kotiini menen. Niin me heitimme hyvästit, hän otti hatkat kotitaloon, aurinko loistetta loi. Isät pihalla nauroi, ei hassummat matkat tuolla pojalla olleet, kun autonkin toi. Niin minä anteeksi pyysin, hän nauroi, ei syyttä. Kyllä poika nyt isältään anteeksi saa. Sinä...